25. 25. U gradu. Kaupungissa. Htjela bih na željeznički kolodvor. Tahdon rautatieasemalle. Htjela bih na aerodrom. Tahdon lentokentälle. Htjela bih u centar grada. Tahdon keskustaan. Kako da dođem do željezničkog kolodvora? Miten pääsen rautatieasemalle? Kako da dođem do aerodroma? Miten pääsen lentokentälle? Kako da dođem do centra grada? Miten pääsen keskustaan? Trebam taksi. Tarvitsen taksin. Trebam plan grada. Tarvitsen kaupungin kartan. Trebam hotel. Tarvitsen hotellin. Htjela bih iznajmiti auto. Tahtoisin vuokrata auton. Ovdje je moja kreditna kartica. Tässä on luottokorttini. Ovdje je moja vozačka dozvola. Tässä on ajokorttini. Što ima vidjeti u gradu? Mitä nähtävyyksiä kaupungissa on? Idite u stari grad. Menkää vanhaan kaupunkiin. Napravite kružnu vožnju gradom. Tehkää kiertoajelu. Idite do luke. Menkää satamaan. Napravite kružnu vožnju lukom. Tehkää satamakierros. Koje još znamenitosti postoje? Mitä nähtävyyksiä sen lisäksi vielä löytyy?